Hei, minä olen Marilla Pinkoski ja aion nyt kertoa teille hieman neuropsykiatrisista oireyhtymistä. Ensiksi kuitenkin kerron vähän itsestäni. Eli olen erityisluokan opettaja ja opinto- ja oppilaan ohjaaja pohjakoulutukseltani. Ja sitten olen opiskellut neuropsykiatriseksi valmentajaksi ja sen jälkeen olen täydennyskouluttanut opettajia, varhaiskasvattajia, perhetyöntekijöitä, lastensuojeluhenkilökuntaa näistä nepsy-asioista. Lisäksi toimin tässä Jyväskylässä ammatillisen koulutuksen valmentavassa koulutuksessa, eli Valmassa opettajana ja erityisopetuksen vastuuopettajana. Ja nyt kun me lähdetään miettimään, mitä on neuropsykiatriset häiriöt, eli nämä nepsypiirteet, ja puhutaan aina, että on nepsylapsi tai nepsynuori, niin sillä todella tarkoitetaan näitä neuropsykiatrisia oireyhtymiä. Tämä tämmöinen neuropsykiatrinen häiriö, niin se on aivotoiminnan jonkunlainen poikkeavuus, joka heijastaa sitten tapaan hahmottaa maailmaa ja toimia siinä. Ja se voi olla myös semmoista ikään kuin kypsymättömyyttä, niin kuin esimerkiksi ADHD-lapsilla ja nuorilla on todettu tutkimusten mukaan, että voi olla jopa 3-5 vuotta ikätovereitaan jäljessä. Tai sitten se voi olla tämmöinen pysyvä poikkeavuus. Puhutaan myös usein, että se on semmoinen neurologinen tavallaan ongelma, johon liittyy tai josta johtuu sellaista ongelmallista käyttäytymistä ja psyykkisiä oireita. Mutta todellakin aivojen toiminnallinen ja rakenteellinen poikkeavuus on siinä olennaista. Se, että monesti ajatellaan, että on tämmöinen on näitä nepsypiirteitä ihmisellä, niin me ajatellaan niin, että tavallaan sitä ei tarvitse lähteä tutkimaan eikä sitä tarvitse mitenkään muuttaa, ellei se ala sitten jollain lailla haittaamaan sitä lapsen tai nuoren pärjäämistä arjessa. Eli jos se alkaa haittaamaan se nepsypiirre ja ne oireet, niin silloin on hyvä lähteä viemään asiaa eteenpäin ja aloittaa tutkimukset ja sitä kautta saada diagnoosia ja ymmärrystä ja tukea sille asialle. No, mitä ne nepsypiirteet, neuropsykiatriset oireyhtymät nyt sitten on? ADHD tuossa sanoinkin äsken, eli todella aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriö, eli ADHD, tulee englannin sanoista Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ja sitten tähän ADHD liittyy myös se tarkkaamattomuuteen painottuva muoto, eli inattentiivinen ADHD. Ollaan puhuttu myös ADD, eli Attention Deficit Disorder. Nyt kun ICD-10 on jäämässä vuonna 2022, maailman terveysjärjestö on vaihtamassa tautiluokitusta, sairausluokitusta ICD-11, ja tuo uusi ICD-11 on jo englanninkielisenä julkaistu, mutta ei ole otettu vielä käyttöön, vaan todella nyt vuonna 2022 otetaan niin suomenkielisenä kuin englanninkielisenä käyttöön, niin sen takia näissä voi vähän olla muutoksia. Eli onko uudessa tautiluokituksessa tasan tuo aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriö suomenkielinen nimitys vai onko jotain muuta, mutta ADHD säilyy kuitenkin ja nimenomaan tarkkaamattomuuteen painottuva ADHD-muoto myös. Mutta esimerkiksi diagnoosi ADD, mitä ilmeisimmin poistuu siinä uudessa sairausluokituksessa. No sitten sinne kuuluu autismikirjon häiriö, ja tässä kohtaa tuo ICD-11 sairausluokituksen uusi määritelmä on vielä suurempi, koska nyt sieltä todella jää pois esimerkiksi Asperger ja Aspergerin syndrooma.
Myös erilaiset lapsuusiän autismi, tämän tyyppiset erottelut jäävät pois ja jatkossa on vain autismikirjon häiriö. Kohta katsotaan tätä vähän tarkemmin, kerron teille asiasta, mutta todella nyt tavallaan siihen tulee yksi yhteinen sateenkaari diagnoosi, jonka alle sitten tulee vain 8 erilaista alalajia. Sitten neuropsykiatrisiin oireyhtymiin kuuluu myös aistitoiminnan häiriöt, ja niistä tänään puhummekin vähän, ja Touretten syndrooma. Touretten syndroomasta en ehdi tänään kertoa, mutta se on nepsy-oireyhtymä myös. Ja lisäksi täällä on myös Touretten oireyhtymää ja sen tyyppistä. Ensin puhutaan ADHD:sta ja siitä, miten ADHD-piirteet näkyvät. Ja on todella tämmöinen neuropsykiatrinen häiriö, jossa ydinoireina on aktiivisuuden säätelyn vaikeus, tarkkaavuuden säätelyn vaikeus ja impulsiivisuus. Ja usein näiden ydinoireiden lisäksi on vaikeuksia tunteiden säätelyssä ja toiminnanohjauksen taidoissa. Eli pulmat näkyvät myös siellä puolella. ADHD on hyvin laajojen hermoverkostojen häiriö niin aivotoiminnan näkökulmasta, ja siellä muun muassa välittäjäaineet, joiden toiminnassa on pulmaa, säätelevät keskittymistä ja vireystilaa. Ja tämän takia nimenomaan se keskittyminen, tarkkaavaisuus on vaikeaa ylläpitää, koska se on jo fyysisesti haastavaa. Samalla lailla näiden ADHD:lle tyypillisten pulmien vaikutus näkyy myös mielihyväkeskuksessa. Eli dopamiini, noradrenaliini ja serotoniini, näiden aineiden vaikutus ei ole sellainen neurotyypillinen, eli neurologisesti ikään kuin tavallinen, niin kuin sanotaan, neurotyypillinen. No, jos ajatellaan nyt sitten tarkemmin näitä ydinoireita, niin miten ne meillä esimerkiksi näkyy siellä luokkahuoneessa ja kouluissa? Jos ajatellaan sitä selkeästi tarkkaamatonta muotoa, eli sitä ADHD:n inattentiivista muotoa, niin miten se näkyy? Erilaisena huolimattomuutena, jätetään yksityiskohtia huomiotta, vaikeutta keskittyä pitkäjänteisesti tehtävään, voi olla vaikeutta keskittyä siihen tehtävään myöskään lyhyen aikaa, jos esimerkiksi lapsi tai nuori on väsynyt, hänen keskittymisensä voi herpaantua hyvin nopeasti. Voi olla myös vaikeutta kuulla niitä ohjeita ja noudattaa niitä. Jos hän vielä kuulee ne, hän saattaa ehkä unohtaa ne saman tien ja sitten ei noudata niitä meidän antamia ohjeita. Tämä näkyy myös siellä toiminnanohjauksen puolella, eli tehtävän suunnittelu ja aloittaminen voi olla vaikeaa. Ja jos ajatellaan, että hän saa aloitettua sen tehtävän ja toiminnan, niin sitten voi olla, että se tehtävässä kiinni pysyminen, eli työskentelyn ylläpito ja sen tehtävän loppuun saattaminen oikea-aikaisesti on vaikeaa. Voi olla myös lyhytjänteisyyttä, eli hän nopeasti siirtyy ikään kuin tehtävästä toiminnasta toiseen. Sillä lailla myös se tarkkaamattomuus näkyy. Myös impulsiivisuus näkyy näin, lyhytjänteisenä toimintana, nopeana toimintojen vaihtoina. Monesti semmoiset hankalat, vaativat tehtävät ja ponnistelu voi olla vaikeaa. Eli onkin tutkittu, että ADHD-oppilailla hyvä vaatimustaso olisi 80% helppoja tehtäviä ja 20% vain niitä vaikeita ja ponnistelua vaativia.
Eli siellä selkeästi toisaalta siinä sellaisessa ponnistelussa ja sinnikkyydessä on pulmaa, mutta toisaalta voi, jos on oikein mielenkiintoinen asia, niin voi löytyä enemmänkin sitä sinnikkyyttä sitten, silloin kun on se oma motivaatio vahvasti mukana. Voi olla unohtelua, hän unohtaa asiat, sovitut menot. Ehkä lähtee aikuinenkin kauppaan ostamaan 3 asiaa ja tulee 2 kanssa pois. Ja on unohtanut todella, mitä se 3. oikein oli. Myöhästelyä ja viivyttelyä. Unohdutaan omiin ajatuksiin, ajatus vaeltaa. Oho, mitäs minä olinkaan tekemässä? Ja näin voi aikaa mennä esimerkiksi ihan ruokapöydässä, istuessa ja miettiessä kaikenlaisia omia asioita. Samalla lailla myös siellä luokkahuoneessa. Hän aloittaa matematiikan tehtävän ja sitten ajatus alkaa vaeltamaan. Mitähän minä aamulla söin? Kato, lintu tuli tuohon ikkunalaudalle. Oi, joku on käynyt kaupassa. Siellä on kauppakassin kanssa ihminen kulkemassa. Mitä se tekee tuo luokkakaveri siinä? Hän katselee, terottaa kynää. Uusi kynä selvästikin. Ja niin edelleen. Eli ajattelu vaeltaa tarkkaamattomalla. Näkyy myös tietenkin hitautena. Kun hän on omissa ajatuksissaan, niin se on hidasta se työskentely. Tavaroiden kadottaminen on yleistä. Kun se ajatus katkeaa, niin ehkä jää sitten ne tavarat, miten sattuu siihen, kun tulee se huomio kiinnittyy esimerkiksi opettajan ohjeeseen. Nyt lähdetään välitunnille, niin tavarat jäävät sitten siihen pöydälle paikalleen. Suorituskyky usein on vaihteleva. Silloin kun hän keskittyy ja on mukana, on motivaatiota, hän saattaa olla oikein taitavakin. Mutta silloin, kun se ajatus lentää ja vaeltaa, voi olla, että hän ei ole ollenkaan pelissä mukana. Koevastaukset saattavat olla hyvin erikoisia, koska se ajatus on katkennut siellä puolessa välissä ja sitten ollaankin vastattu ihan toiseen asiaan loppukysymyksen ajan. Päiväunelmointia ja sellaista poissaolevuutta. Näinhän se menee. Ei olla oikein henkisesti paikalla, vaikka fyysisesti istutaan luokkahuoneessa esimerkiksi. Ja kyllä tämä näkyy sellaisena vaikeutena organisoida sitä omaa toimintaa. Mitä minä nyt teen? Mitä minun kannattaa ensin tehdä? Mistä minun kannattaa aloittaa? Ja niin edelleen. Ei ole aivan helppoa saada joku projektityö valmiiksi. Tyypillistä tarkkaamattomuudessa on se, että se on ikään kuin on ja sitten off. Ja ikinä et voi olla varma, keskittyykö hän. Minulla on ollut opiskelija, joka sanoi minulle, kun minä häntä kiittelin siitä, että hän keskittyy hyvin oppitunnilla. Minä näin, että hän katsoo minua opettajan pöydän tietokoneen yli. Ja oppilas, en minä välttämättä kuuntele ollenkaan, mitä sinä sanot. Mä saatan olla ihan omissa ajatuksissani. Eli huomaa, vaikka minä ajattelen, että sinä kuuntelet. Sinä katsot minua. Meillä on katsekontakti, mikä on tärkeä. Voi olla, että hän ei kuuntele lainkaan. Eli hyvä pyytää toistamaan esimerkiksi niitä ohjeita. Mitä nyt piti tehdä? Aletaanhan sitten tekemään. Näin muun muassa näkyy tarkkaamattomuus. No sitten aktiivisuuden säätelyn vaikeus. Nyt huomatkaa, aktiivisuuden säätely. Siellä on molemmat äärilaidat. On se yliaktiivinen ja on se aliaktiivinen. Ja kun meillä on säätelyn vaikeutta, niin kaikki tässä on mahdollista. Eli samalla henkilölläkin voi saman päivän aikana olla yliaktiivisuutta ja
aliaktiivisuutta. Kun on aliaktiivinen, se näyttäytyy niin, että tulee pelko, nukahtaako hän tuo. Eli voi olla, että hän on niin aliaktiivinen, että hyvä, että pysyy hereillä. Ajatus joka tapauksessa ei ole. Hän ei pysty keskittymään siihen asiaan, mikä olisi olennaista. Mutta myös se yliaktiivisuus, koska hän tekee niin tarmolla ja tehoilla ja touhulla. Monesti aktiivisuuden säätelyn pulma näyttäytyy juuri yliaktiivisuutena. Jos ajatellaan lapsia, niin heillä on entistä kovemmin ääntä, sitä touhua, sitä tehoa leikeissä ja tehdään oikein niin kuin viimeisen päälle. Eli on sitä semmoista levottomuutta, motorista liikkuvuutta. On vaikea pysyä paikoillaan silloinkin, kun tilanne sitä vaatisi. Ruokailussa hän pomppaa mielellään pystyyn ja tulee kertomaan jotakin. Menee katsomaan, kun kaverilla on lautasella joku erinäköinen herne tai jotakin muuta vastaavaa. Eli kyllä, yliaktiivisuutta koko ajan menossa ja touhua ja koskettelee ja tutkii ja tekee ja ihmettelee. Myös puheliaisuus on selkeä merkki yliaktiivisuudesta. Minä puhun ja sitä kautta tulee se aktiivisuus. Jos mennään nuoruuteen, niin tämä tällainen aktiivisuuden säätelyn pulma, se alkaa olemaan pienimuotoisempaa. Enemmän pään sisällä olevaa levottomuutta. Hän saattaa sanoa, en minä jaksa, ei minua nyt oikein kiinnosta. Mennään jo välitunnille. Ja niin edelleen. Vaikea keskittyä. Näpertelee jotakin. Heiluttelee, pyörittelee hiuksia. Vähän heiluu, jalka liikkuu pulpetin alla. Ja niin edelleen. Eli pienimuotoisempaa. No mitä se on sitten se impulsiivisuus? 3. ydinoire. Se on sitten sitä kärsimättömyyttä ja sellaista taipumusta toimia nopeasti ja harkitsemattomasti. Eli usein, kun tulee joku ärsyke, niin saman tien reagoidaan. Nopea reaktio ja se saattaa aiheuttaa jopa vaaratilanteita. Samalla lailla myös tunteet vaihtelevat nopeasti. Jos kaveri vaikka nappaa kynän, saatan suuttua heti. Anna tänne se. Se on minun kynä. Tai jos säikähtää jotain, itku tulee saman tien. Ja hyvin usein, jos tapahtuu jotakin, ei ehditä ajatella siinä, mikähän tässä olisi järkevä tapa toimia, vaan reagoidaan vaan. Eli tietyllä tavalla se semmoinen toiminnan jarru puuttuu. Ja hän vaan reagoi. Hän ei voi sille mitään. Ja tämä on haastavaa, koska se aiheuttaa tosiaan muun muassa niitä vaaratilanteita. Voi myös väkivaltatilanteita, tapaturmia, erilaisia. Ja jos me ajatellaan vaikka, että lapsi näkee, on kiivennyt puuhun, näkee linnun, se lentää kohti. Hän päästää säikähtäneenä kädet irti ja tulee alas sieltä korkealta puusta. Ei ehdi miettiä, että hetkinen, mitä minun nyt kannattaisi tehdä? En minä voi päästä puusta irti. Ei se varmasti ole vaarallinen. Kyllä tästä selvitään. Eli se aika, millä otetaan, ikään kuin jarru, millä otetaan sitä lisäaikaa ja mietitään, mikä on järkevää, se puuttuu. Ja reaktiot on nopeita. Laidasta laitaan voi olla tunnereaktio. Se voi myös olla iloa. Räjähdetään nauruun yhtäkkisesti. Monenlaisia tunteita. Usein se näkyy myös sellaisena nopeatempoisuutena. Kuten äsken, tarkkaamattomuus, lyhytjänteisyyttä, pikkuhetken jaksaa keskittyä. Nyt, kun se on impulsiivisuutta, niin siinä tulee se semmoinen tarve muuttaa.
voi lapsilla ja nuorilla näyttäytyä esimerkiksi kesken jääneinä leikkeinä, nopeina harrastusten vaihtoina. Jos lapsi lähtee välitunnille, hän saattaa tehdä montaa asiaa välitunnilla. Ikätoveri menee jalkapalloa pelaamaan, pelaa koko välitunnin, ehkä jopa monta välituntia, sitä jalkapalloa. Toinen impulsiivinen lapsi käy pelaamassa vähän jalkapalloa, menee keinuihin, menee rakentamaan lumilinnaa ja niin edelleen. Eli nopeasti vaihtaa eri toiminnasta toiseen. Nyt kun me olemme käyneet ADHD:n 3 ydinoiretta läpi, on sitä tarkkaavuuden säätelyn vaikeutta. Miten minä tarkkaavuuteni kohdennan. On aktiivisuuden säätelyn vaikeutta. Eli kuinka tehokkaasti minä teen, vai onko minä aivan aliaktiivinen. Joita molempia voi olla samanakin päivänä. Ja sitten sitä impulsiivisuuden, eli voimakkaita tunteita, nopeita reaktioita erilaisiin ärsykkeisiin. Mitä ajattelet? Näkyykö nämä sinun työympäristössäsi? Varmasti näkyy. ADHD:ssä on 3 erilaista muotoa. Ja tarkkaamattomuuden lisäksi voi myös olla yliaktiivis-impulsiivinen muoto, jossa ei ole sitä vahvaa tarkkaamattomuutta ja keskittymisen pulmaa. Tai sitten voi olla kaikki nämä 3 ydinoiretta liittyä siihen ADHD:seen. Eli 3 erilaista muotoa. Puhtaasti tarkkaamaton, yliaktiivis-impulsiivinen muoto ja sitten tämä kaikkia ydinoireita sisältävä ADHD-muoto, joka parhaiten myös näin tunnetaan. No sitten seuraavaksi autismin kirjosta. Autismin kirjo, siitä on sanottu muun muassa näin. Anita Puustjärvi on sanonut luennollaan 2018, että autismin kirjon henkilöillä on päässään erilainen käyttöjärjestelmä. Ja minä ajattelen, että se on juuri näin. Muistat sen tilanteen, kun tuli uudenlainen puhelin. Tuli Windows 10 käyttöjärjestelmä. Aivan erinäköinen kuin vanha. Ja tämä kertoo hyvin siitä, että autismin kirjon henkilö ei itse ajattele sairastavansa tai kärsivänsä autismin kirjosta. Hän ajattelee, että hän on erilainen. Ja kun 2 autismin kirjon henkilöä tapaavat, he todennäköisesti ymmärtävät toisiaan helpommin, kun neurotyypillinen ymmärtää esimerkiksi autismin kirjoa tai autismin kirjon henkilö neurotyypillistä. Eli siinä on monenlaista, siinä on oma logiikkansa. Tätä ovat juuri Kerola, Kujanpää ja Timonen 2009 kirjassaan sanoneet, että Asperger on enemmän persoonallisuusrakenne kuin sairaus. Eli erilainen tapa hahmottaa maailmaa ja toimia siinä. Vielä eräs autismikirjon miesoletettu sanoi hyvin eräässä puheenvuorossaan, että autismikirjoja on niin monta kuin on sen kantajaakin. Eli aina, kun sä tapaat uuden ihmisen, on hän sitten autismin kirjolla, nepsykirjolla tai niin sanotusti neurotyypillinen, niin muista, hän on kuin pääsiäisen yllätyssuklaamuna. Alat sieltä kuoria ja katsot, mitä kaikkea sieltä löytyy. Millainen ihminen tämä on? Näin myös autismin kirjon henkilön kanssa. Yhteisiä piirteitä on, mutta ollaan hyvin ainutlaatuisia. ICD-11 sairausluokitus tulee nyt vuonna 2022 käyttöön ja suomenkielisenä. Ja tässä tämä yleisluonnehdinta autismin kirjon häiriöstä kuuluu näin. Autismin kirjon häiriölle on tunnusomaista pysyvä puute kyvyssä aloittaa ja ylläpitää vastavuoroista sosiaalista vuorovaikutusta ja sosiaalista viestintää. Ja tähän nyt pysäytän. Kyllä,
Eli vastavuoroinen sosiaalinen vuorovaikutus ja viestintä. Minä sanon jotain, sinä vastaat minulle. Sinä kysyt ehkä samalla minulta jotain. Minä vastaan sinulle siihen kysymykseen. Ehkä haluan jotain tarkennusta. Ja näin me keskustellaan niin kuin punainen lanka meillä tässä. Palloa pomputellaan puolelta toiselle ja keskustelu ja sama asia ikään kuin säilyy ja keskustelu soljuu. Kun on autismin kirjon henkilö, niin hänellä tämä on vaikeaa ja tätä täytyy harjoitella. Voi olla, että pieni ihminen kertoo siitä omasta kiinnostuksen kohteestaan, eikä kysy esimerkiksi toisen ihmisen mielipidettä ja kiinnostuksen kohteita. Tähän liittyy myös joukko rajoitettuja, toistavia ja joustamattomia käyttäytymiskaavioita ja mielenkiinnon kohteita. Kyllä, on selkeästi käyttäytymisessä rutiineja ja hyvinkin voi olla tarkkoja rutiineja. Ja jos näissä tavallisissa rutiineissa tapahtuu joku poikkeama, se voi olla ahdistavaa, todella ahdistavaa autismikirjohenkilölle. Eli toistavat niitä tiettyjä rutiineja, mitä ovat ottaneet. Usein luokkahuoneessa saattaa näyttäytyä esimerkiksi niin, että autismikirjon henkilö tulee luokkaan ja järjestää aina sen pulpetin tietyllä tavalla. Hänellä on kynät aina tietyssä paikassa, on kumi ja sitten on oppikirjat ja sitten hän rauhoittuu kuuntelemaan opetusta. Ja jos sieltä esimerkiksi puuttuu kirjat tai joku väline, niin voi olla, että hän ahdistuu. Monenlaisia erilaisia asioita liittyy tähän rajoitettuihin, toistaviin ja joustamattomiin käyttäytymiskaavioihin, mutta niihin en ehdi tänään tällä luennolla mennä. Myös mielenkiinnon kohteita voi olla selkeästi rajoitettuja ja hyvin syviä mielenkiinnon kohteita. Saattaa olla, että pieni lapsi on niin kiinnostunut dinosauruksista, että hänellä menisi kaikki aika tutkiessa niitä dinosauruksia. Eli kun on se oma erityismielenkiinnon kohde, niin siihen laitetaan kaikki aika, mikä liikenee. Siitä keskustellaan, siitä puhutaan koko ajan. Se on se asia, millä sinä herätät sen mielenkiinnon, kun sinä olet kiinnostunut hänen mielenkiinnon kohteestaan. Näitä kannattaa hyödyntää. Mielenkiinnon kohteet ovat myös tavallaan joillekin autismikirjon henkilöille ahdistavia, koska ne vievät niin tavallaan kaiken ajan, että joku on sanonut, että kokee vankilana. Niin menee kaikki aika ja resurssi. Toinen on sanonut, että tämä on se suuri rakkaus, mitä hänellä on. Se oma mielenkiinnon kohde. Mielenkiinnon kohteet voivat vaihella hyvin laajasti. Ne voivat olla paristoista tietotekniikkaan, barbeihin, saippuaoopperaan, hevoset, kissat, rekka-autot, ihan mitä vain. Historialliset tapahtumat, holokausti, mustasurma, ihan mitä vain. Mikä sitä henkilöä itseään kiinnostaa? No sitten tämä jatkuu, tämä yleinen luonnehdinta. Häiriön alkaminen sijoittuu kehityskauteen, tyypillisesti varhaislapsuuteen, mutta oireet eivät välttämättä käy selviksi kuin vasta myöhemmin, kun sosiaaliset vaatimukset ylittävät kyvyt. Ja tämä on merkille pantavaa. Monesti pieni lapsi on kiinnostunut ympäristöstään, mutta kiinnostus on erilaista. Kiinnostus menee asioihin, esineisiin, ilmiöihin, ei niinkään ihmisiin. Myöskään niitä sellaisia ikään kuin sitä vastavuoroisuutta
siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ei kaivata esimerkiksi lähiaikuisen kanssa, äidin kanssa. Ei ole tarvetta katsoa silmiin ja ilmeillä, vaan ollaan ehkä kiinnostuneimpia vaikka niistä pyöristä, mitä löytyy autoissa ja imureissa, ja pesukoneen rumpu on mielenkiintoinen, kun siellä vaatteet ja saippuavesi pyörii. Esimerkiksi. Eli kun vaatimukset alkaa ylittämään lapsen ja nuoren kyvyt tai lapsen kyvyt, niin silloin aletaan tutkimaan ja miettimään, että onko tässä jotain erikoista. No sitten se vielä vaan jatkuu. Puutteet ovat riittävän vakavia heikentääkseen toimintakykyä henkilökohtaisen, perhe, sosiaalisen, koulutus, työ tai muilla tärkeillä elämänalueilla. Eli nyt taas huomio. Jos me lähdemme tutkimaan, niin toimintakyky heikentyy. Ja sen takia aina, kun teillekin tulee autismikirjon lapsi tai nuori luokkaan, ja vaikuttaa siltä, että hän on kognitiivisilta taidoiltaan aivan hyvä, niin siellä on jotakin puutteita, mitkä heikentää hänen toimintakykyään, jotta häntä on alettu tutkimaan ja hän on diagnoosin saanut. Eli aina on selkeä tarve tuelle. Nämä toimintakykyä heikentävät piirteet ovat yleisiä piirteitä siinä yksilön toiminnassa ja ovat havaittavissa kaikissa tilanteissa, vaikka ne voivatkin vaihdella sosiaalisen, opetuksellisen tai muun tilanteen mukaan. Eli aina ovat läsnä sen henkilön toiminnassa, mutta jos ajatellaan, että meillä on äidinkielen tunti, hän saattaa pärjätä siellä valtavan hyvin, mutta jos meillä on esimerkiksi välitunti tai liikuntatunti, niin hänen toimintakykynsä voi olla selkeästi näyttäytyä heikompana. Koska toiminnan ohjaus ei toimi samalla lailla kuin neurotyypillisillä. Muun muassa autismikirjon henkilöiltä puuttuu se sellainen sisäinen puhe, millä hän ohjaa toimintaansa eri tilanteissa. Autismikirjoon kuuluvilla yksilöillä älyllisen ja kielellisen kyvykkyyden taso voi olla hyvin vaihteleva. Ja tällä tavalla 8 eri alalajiin ne nyt sitten jaetaan ne autismikirjon piirteet. Mutta tämä ICD-11-sairausluokitus todella tarkemmin ensi vuoden puolella. Ja nyt vielä muutama sana siitä, miten autismikirjon piirteet meillä kouluissa voi näkyä. Eli usein, jos on oppilas, joka pärjää siellä ihan tavallisessa koulussa, yleisopetuksessa muiden oppijoiden kanssa, niin hyvin usein hänellä saattaa olla paljon tietoa jo ennen koulun aloitusta joistain aiheista. Eli hän saattaa olla hyvin tiedollisista asioista kiinnostunut ja voi olla, että se suoriutumisprofiilikin näyttäytyy hyvin epätasaisena. Se on tyypillistä. Voi olla sellainen kognitiivinen taitotaso hyvin korkealla ja sitten omien tavaroiden huolehtiminen, erilaisissa tilanteissa toimiminen, siirtymätilanteet oppitunnilta välitunnille, omien vaatteiden pukeminen oikeassa järjestyksessä ja niin edelleen voivat olla haastavia. Myös erilaiset kellon ymmärtäminen voi olla vaikeaa, voi olla rahan arvon ymmärtäminen haastavaa. Jos on asioita, joita täytyisi päivän aikana muistaa, voi olla haasteita. Tarvitsee muistutuksia, ehkä kännykkään hälytyksiä.
hyvin usein ajattelevat, että eivät ole kiinnostuneet sellaisesta leikkimisestä, eli erilaisista sosiaalisista vuorovaikutusta vaativista tilanteista, joita meillä on esimerkiksi ryhmäytymiseen. Ja näihin nimenomaan sosiaalisiin taitoihin ja siihen vuorovaikutukseen tarvitsevat tukea ja apua. On usein mahdollista, että esimerkiksi kasvon ilmeet ja eleet ovat niukat, tai hän voi olla, että ovat ristiriitaiset viestin kanssa. Voi olla, että hän sanoo, että minua ahdistaa, ja hänellä on peruspirkeä ilme, joka on hänen perusilmeensä. Ja hän todella tarkoittaa sitä, että häntä ahdistaa, ja hän kokee niin, mutta hänen ilmeensä on vain ristiriidassa. Tai mitä sinulle kuuluu? Aivan hyvää, kiitos. Eli ei ole ilmeet siinä viestin kanssa ikään kuin yhdenmukaiset. Ja tämä on tyypillistä. Ja on vaikeutta ymmärtää toisen viestiä, jos ei se ole suoraa. Jos et sinä suoraan sano minulle, mitä minun tarvitsee tehdä. Ja esimerkiksi sitä, että jos toinen on loukannut toisen tunteita, niin hän ei sano sitä suoraan, että sinä loukkasit minua. Tuo on loukkaavaa, että sinä sanot noin. Niin hän ei ymmärrä sitä. Eli kaikki se sellainen sosiaalinen, epävirallinen tieto pitäisi kertoa hänelle. Miten erilaisissa tilanteissa toimitaan ja käyttäydytään. Millä lailla eri tavalla esimerkiksi välitunnilla käyttäydytään kuin kirkossa. Hän ei ymmärrä niitä. Hän ei tiedä niitä. Joku tohtori aikoinaan kirjoittikin, että autismin kirjon henkilöllä on aina tavallaan sellainen tilanne, kun hän astuu huoneeseen, että hän ei tiedä yhtään, minkälainen ikään kuin kulttuuri ja toimintatapa siellä on. Se on verrattavissa niihin tilanteisiin, jos esimerkiksi täältä Pohjoismaista ihminen lähtee vierailulle Afrikkaan johonkin maahan, jossa hän menee ensimmäistä kertaa johonkin kotiin kylään. Hän ei tiedä yhtään, miten siellä käyttäydytään. Onko sopivaa katsoa silmiin? Kätelläänkö täällä? Miten kun istutaan ruokapöytään, kuka istuu ensin, kuka ottaa, tarjotaanko vai saako ottaa itse? Autismin kirjon henkilö joutuu koko ajan miettimään näitä asioita, miten tässä toimitaan. Ja se on kuormittavaa. Ja tämän takia he kuormittuukin helposti. Lisäksi siellä voi olla nukkumisvaikeuksia näillä oppijoilla, jotka näkyvät koulussa väsymyksenä. Hyvin usein voi olla syömiseen liittyviä vaikeuksia. Kohta katsotaan aistitiedon asioita tarkemmin. Pukeutuminen, liikkuminen voi olla vähän erikoista. Voi olla motoriikassa, hienomotoriikassa jotain haasteita. Peseytyminen myös aistiasioiden takia voi olla haastavaa ja vaatii erilaiset toiminnot eri tavalla aikaa. Eli kuormittuvat helposti. No, nyt sitten seuraavaksi vielä muutama sananen aistitiedon säätelyn pulmista. Kun on aistitiedon säätelyn pulmia, niin silloin aivoihin tulevan aistitiedon käsittely on jotenkin riittämätöntä tai epätarkkaa. Tai niin hidasta, että se reagointi on epätavallista. Ja jos se on se käsittely, aistitiedon käsittely epätavallista, niin voi olla haasteita tunnistaa ärsykkeiden olennaisia piirteitä, esimerkiksi äänen korkeutta, voimakkuutta, jonkun asian muotoa, värejä oikein, kosketuksen voima voidaan kokea eri tavalla. Voi olla vaikeaa erottaa yksi ärsyke toisesta, eli esimerkiksi just se liikuntatunnin tilanne, kun ollaan liikuntasalissa ja jalkojen kautta tulee hippaleikissä
se liikuntasalin lattian töminä jalkojen kautta. Ääni, maailma on kova nauru ja huuto, kun lapset juoksevat toisiaan karkuun. Ja sitten vielä näkökentässä luokkakaverit juoksevat ja käy koko ajan liikettä. Jos on vaikea erottaa ne ärsykkeet toisistaan, se voi olla hyvin kaoottinen se olotila. Kaikki on vaan näin. Ei pystytä miettimään, että kun minä laitan korvat kiinni, niin äänimaailma häviää. Pistän silmät kiinni, niin minä en näe enää. Ja mikä tulee jalkojen kautta? Ehkä tömps, kaverit juoksevat liian läheltä. No, voi olla myös vaikeuksia havaita ärsykkeiden keskinäisiä, ajallisia tai avaruudellisia suhteita. Sekä sitten hahmottaa kokonaisuutta. Yksityiskohdat saatetaan tunnistaa hyvin. Tämä on muuten tyypillistä myös autismikirjossa. He hahmottavat yksityiskohdat ja kiinnittävät yksityiskohtiin huomiota. Mutta sitten kokonaisuus jää ikään kuin hahmottamatta. Aistitiedon säätelyn pulmat näkyy usein kouluissa, mutta syy on oikein vaikea tunnistaa, koska ei oikein päästä kiinni siihen, että mikä se on, mikä tässä on ongelmana. Eli sillä lailla se tunnistaminen ja ymmärrys on tärkeää, jotta se toiminta lapsella ja nuorella mahdollistuu. Ihan vähän kerron teille noista aistipulmista. Eli siellä on aistiyliherkkyyttä, aistialiherkkyyttä, aistimushakuisuutta ja hyvin usein vielä autismikirjoon saattaa liittyä aistipoikkeavuuksia. Mutta aistipoikkeavuuksista muun muassa emme ehdi tänään puhumaan. Aistiyliherkkyyttä on silloin, kun henkilö tuntee, kuulee, haistaa, maistaa muille sellaisia tavanomaisia ärsykkeitä huomattavasti voimakkaammin tai ylipäätään voimakkaammin. Se, että minä esimerkiksi kuulen äänet voimakkaammin tai minä näen valot, värit voimakkaammin tai minä tunnen voimakkaammin, usein häiritsee sitä keskittymistä olennaiseen. Aistimusta on vaikea sietää ja siihen ei totu. Eli jos ajatellaan, että aamulla menet ulos ja on kevätaurinko ja käy silmiin ja tuntuu, että onpa kirkasta, niin aistiyliherkkä ihminen ei totu siihen kirkkauteen, vaan hänen on laitettava ne aurinkolasit päähän, jotta hän pystyy olemaan. Ja jos ajatellaan, että niihin aistimuksiin ei totu, niin tietenkin silloin yritetään vältellä niitä epämiellyttäviä aistimuksia kaikin mahdollisin tavoin. Jos on aistialiherkkyyttä, niin silloin niihin ärsykkeisiin reagoidaan liian heikosti tai hitaasti. Eli voi esimerkiksi olla, että jos on tuntoaisti aliherkkä, niin hän saattaa kotitalouden tunnilla polttaa kätensä, koska ei ole huomannut, että liesi on kuuma ja käsi on ollut epähuomiossa siinä liian lähellä. Tai hän saattaa maata, pieni lapsi, märässä, lumisessa maassa, eikä huomaa, että on kylmä, ennen kuin se kunnolla kastuu se haalari läpi ja tulee se kylmä tunne selkään. Voidaan jättää kuulematta ääniä. Kaveri sanoo vieressä normaalisti jonkun asian, ei havaita sitä. Eli jotta aistialiherkkä pysyisi vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa, hän tarvitsee tavallista voimakkaampia ärsykkeitä. Eli myös se vireystila saattaa jotenkin laskea, jos ei hän saa riittävästi aistimuksia. Jos on vähän semmoisessa pumpulissa koko ajan. No sitten siellä on vielä tuo viimeinen, tuo aistimushakuisuus.
Ja tämä nimensä mukaisesti on sitä, että haetaan, janotaan niitä voimakkaita ja pitkäkestoisia aistimuksia. Ne voivat olla fyysisiä aistimuksia, mitä haetaan. Esimerkiksi ollaan jatkuvasti liikkeessä, pyöritään, keinutaan. Keinuminen saattaa olla ihanaa. Laitetaan esineitä suuhun, ehkä tunkeudutaan ahtaisiin paikkoihin, kannetaan painavia esineitä ja niin edelleen. Voi myös olla, että jos on kuulon kautta, niin huudetaan itse kovia ääniä tai tehdään rummuilla kovia ääniä, soitetaan musiikkia kovallaan. Haetaan aistimuksia. Suun kautta pippuria, voimakkaita tuntemuksia. Muun muassa. Ja myös tämä vaikuttaa, tämä aistimushakuisuus, vireystilaan, jos ei saa riittäviä aistimuksia. Mutta heillä on usein myös vaikeutta säädellä aistimusten hankkimista ja vaikeutta lopettaa sitä toimintaa. Ja siihen tarvitsevat aikuisen tukea. Tässä nyt noin 45 minuutin ajan asiaa neuropsykiatrisista oireyhtymistä. Jos kiinnostuit näistä asioista, niin katso ihmeessä www.oppimispoluilla.fi. Tulen mielelläni kouluttamaan. Ja tähän loppuun sanon vielä Anita Puustjärven viisailla sanoilla, että silloin kun hän meitä koulutti, niin hän tuumasi, että kohtele asiakastasi, kuten haluaisit omaa lastasi kohdeltavan. Ja näin minä ajattelen. Ollaan valmiita miettimään ja ihmettelemään, kysymään, miksi sinä toimit noin? Ja sitten selvittelemään ja ymmärtämään niitä ilmiöitä, ehkä niiden kovienkin reaktioiden, voimakkaiden reaktioiden taustalla. Jos me nähdään, että lapsi ja nuori voi huonosti, miten me voimme häntä auttaa?